Kesäkuun alkupuolella Lancia rahtasi jälleen kerran harjoitus sekä huoltokaluston Italiasta Suomeen ja Karkkilan maisemiin, Markku Alénin tutulle mökkitielle Antiaisiin, jossa jälleen jokavuotiseen tapaan testattiin niin renkaita kuin kalustoa Jyväskylän suurajoja varten. Lanciahan on saanut uuden moottorin, jossa tehoa on vielä jonkun verran enemmän kuin vanhassa ja auto on keventynyt noin 40 kilolla. Neliveto ei kuitenkaan tule vielä Jyväskylässä näyttäytymään. Markku Alén, olet nyt testaillut Lancian takavetosta autoa täällä mökkitielläsi. Onko löytynyt mitään parannuksia Jyväskylän silmää pitää? No kyllä me ollaan koko ajan parannetaan ja meillä on vielä huominen päivä aikaa tehdä tuota autoa. Että kyllä me ollaan tultu paljon nopeammaksi kuin viime vuonna, mutta eihän me olla missään tapauksessa niin nopeita kuin Audista. Ei nyt kukaan tiedä kuin nopea se tällä hetkellä on. Tämä Evolution, onko se 3 jo peräti. Että Jyväskylässä näyttäisi, jos mä lähden yleensä ajaa, että mä päätän itsekin myös sen vasta ylihuomenna perjantaina, mitä mä teen. Että tällä hetkellä 50% on, että mä lähden ja 50% on tee, että huomenna päivä ratkaisee, mitä me tehdään Jyväskylässä pehmeällä tiellä. Tämähän on kova tie, että tästä toi auto menee hyvin. Sun päätöksessä perustuu siis ihan siihen, että miten sä katsot, että sulla on mahdollisuuksia Jyväskylässä? Joo, kyllä mä näin katson sen ihan, että jos ei ole mahdollisuuksia ja että jos mulla on 3 joukkoa mahdollisuus, silloin mä voin lähteä, mutta jos näyttää siltä, että pehmeällä tiellä me ollaan todella hukassa, niin kyllä mä silloin en lähde mukaan. Voitko kertoa, millä tavalla tämä auto on parantunut nyt viimevuotiseen verrattuna? No me ollaan päästy keventämään sitä autoa noin 40 kiloa ja sitten me ollaan saatu moottori enemmän hevosvoimia ja sitten meillä on pidempi perä, että meillä oli viime vähän loppusuoraan ylähdellä nopeudet. Ja nyt meillä on joku 15 kilometriä enemmän, mennään joku 192 ja pitkällä perällä. Että kyllä siitä parannuksia, mutta kaikki muutkin on parantunut, että yksin me ja saatiin katsoa 2-vetoinen normaali auto, niin siinä on siinä antaa paljon muille etua.